uuden videon pari. Täällä ollaan taas. Metri Timo ja Sentti Harri. Takaisia tiedossa ja tilanne on Farankov Majorissa 51-49 Harrilla, eli Harri 2 lyönti ees. Joo. Lähdetään pelaamaan, katsotaan miten käy. Tänään ei tehdä yhtä hyvää tulosta. Luulen, että menee vähän kaljajuomiseksi tämä homma tuossa takaisin tuoksinnassa. Mutta mennään tsemppaa. Kova tuuli vaikeuttaa peliä, kuten aina olosuhteiden uurissa. Vittu, mulla väsyy käsi, kun mä pidän tämän kameran. Okei, lähdetään katsomaan. Lähdetään pelaamaan. Par nelonen, doglegi vasemmalle. Ei pysty raivirilla avaamaan. Ei. Mati, onks cut time outi. Ei uskalla jo raivari lähteä 2.20 veteen tänään. Hyrrä taas. Joo, hyrrä kädessä. Mä vedän aika suoraan, jos se slaissaa, se on fine. Meneekö liian pitkäksi jopa? Ei se mene pitkäksi. Loistavaa. Meni se raftiin, kun oli se liian pitkä kuitenkin. Ole ammattitouhua, saatana, kun availla. Joo, availla. Rautamailla. Melkein päivällä. Niin, ja sitten hyrrällä kanssa. Ja. Tätä ei voi vetää raiverilla sinne pitkäksi. Se on juuri eikä melkein. Se on kaunista katsottavaa, kun mies osaa pelaa golfia. Ja sä jäit väylän päälle, mä olin vähän pitkä. Joo. Hyvä. Kiitos. Mitäs Timo? 160 jardia ylämäki. Sehän on hyvä. Toinen rautavitonen. Samanlainen mä. Ups. Tarvi yhtään giskasta. Pysähy. Näin. Heti kun on vähän huonompi maku, niin joo, se on vaikeaa. Sitten menee itseluottamus. Mulla on mitäs vähän sama kuin sulla. Mulla on todella huono paikka lyödä. Tuosta melkein pitäisi saada free droppi, mutta rauta 8, 130 jardia. Mä yritän vaan vetää nyt semmoisen hirveen hukin ton väylälle tonne. Kiva. Tosi kiva. Mene sisään. Yli. Oi, kick. Tanssi lattialla. Kyllä jo. Virkku puttia taas. Isku tuossa. Siinä on tuoli takana. Se on hyvä. Mä näen, että se on päällä. Se on hieno. Herra isä, mene sisään. Mene sisään. Mene sisään. Okei, otetaan. Joo, sieltä tuli Timo 100 jardista. Ei niin hyvä lähestyminen. Ihan semi-OK lähestyminen. Tämä on varmaan saatu. Ja sä taas voitat tuolla, koska mulla on tämmönen pirkkuputti täällä. Tää on muuten vasemmalle paljon. Mak. Ei oo helppo. Ei. Jos tän kahdella puttaa, niin aika taikuri on. Okei. Hyvän näköinen. Liian vähän vai? Todella hyvä putti. Nice. Pa. Ja ero pysyy kahdessa. Joo. Jätkän lähestyminen aika paljon seivässä. Sitten se yksi pallo meni veteen. Kyllä. Jätkä melkein oli vedessä, mutta se sun lähestyminen oli niin loistava, että herra isä. Pallo päähän reissä. Joo. Ja Timo sai uploadit. Japanilaiset meidän edellä. Sekin on koettu saatu. Joo. Kaikki taputti Timo. No joo, mutta siis jos 3 senttiä vetää reiästä lähestymisen, niin kai se on pakko taputtaa. Kädinin roipää. Paljon siinä oli matka? En mä muista enää. 113 taitaa joo, sanoa. Mutta se on vasta tuuli vähän. Ja. Mä menen ysillä, tää voi olla ihan päin vittuu tai sitten tää on hyvä ratkaisu. Mutta mä otan ihan vähän korkein tiin, jos saatais pysymään se tuo greenillä. Pitkä taitaa olla. Vähän pitkä, mutta ihan hieno. Pitching. Bad caddy. Sitten Timson. Joo, Harrille on hieno.
vähän pitkä. Mutta tosta ei tehdä birkkuu taas, sitten tehdään baari, jos sitäkään. Siinä on taas joku 30 metrin alamäki puttitiedossa. Oi! Oi! Safe! Oi! Mihin se meni? Tog nam. Auttaanko mai? No, not for you! Thank you, kaupunkaan. Joo, sitten Timolla meni veteen ykkönen tosta. Rahat vaihto omistajaa ja sitten on baariputti. Niinku chippi. Baarichippi. Chippi. Lähelle, please. Sori, mä seison kauhean sylämäis. Pannaan tommonen päälle. Se oli, vähän oli ujo. Ai! Pelottiko? Jatka vaan, jatka en vaan heti perään. Vittu. Jatka vaan perään. Oi voi. Ei mitään, uusi lyönti, uusi mahdollisuus. Sekin on ujo, eikö? Ei, hyvin se rullaa muuten. Ihan okay. Hieno. Se on annettu, ole hyvä. Kiitos. Tuplan. Joo, Timo veti tupla. Sitten Harri, pirkkuputti. Helppo taas. Oh, tosi helppo pirkku tulos taas. Okei. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Stop. Oh. Mä arvasin, että tästä ei tule kaksi puttia. Mut nyt oli kädikin väärä, se olisi pitänyt lyödä tonne päin. Saan päättää. Vähä. Se on hyvä. Pogi. Kolme. Kolme ero. Bogi oli vähän pettymys, kun pirkkuu taas puttas, mutta oli täysin mahdoton. Joo, oli ja se vaikea putti. Mutta joo, tähän asiaan liittyen. Me päästettiin noin japskit ohi siinä alkuvaiheessa. Ja mulle sopii paremmin näin. No ihan fine. Koska noit meidän takana odottaa meitä, me odotetaan noita. Mutta jos me oltaisiin tullut ekana, niin kaikki odottaisi meitä. Nyt kaikki näkee, niin kun, että ne parhaat golfarit on kakkosena tässä. Siellä on yksi hurja hyvä kyllä. Vetää sinisiltä. Lumna. Mikä se oli? HCP Kivap. HCP Kivap. Eli par nelonen. Joo, helvetimoinen ylämäki ja ihan pikkusen haasteet varmasti molemmilla. Väylän vasen reunaan hippojen pikku baby fade. Niin kuin mä sanoin. Hyvä. Väylää hippojen baby fade. Todella hyvä. Todella hyvä. Painetaan samanlainen. Perässä vaan jo. Se on fine. Ei se rulla. Ja väylälle. Niin, väyläosuma. Sitten on lipulle, olisiko 160 ylämäkeä. Mä en todennäköisesti pääse sinne, mutta yritän saada puhas lyöntiä lähemmäs. Se on hyvä. Siitä pääsee kolme päälle. Takaysin vaikein väylä. Tasa 100 jaardia. Helvetin hyvä avaus. Ylämäkeä pitäisi rummuttaa. Takana ei ole mitään, niin mä otin pitserin. Normaalisti muuten olisi mennyt 5-2. Kädi sanoi vaan, iso puuta kohden. Mikä noista on iso puu? Karvapuu. Karvapuuhun mennään. Oho! Duffi. Mä en näe. Noniin. Tässä ollaan ihan perusteltu. 50 jardia, vähän ylämäkeä. Ja takaysin vaikein par nelonen. Hyvä makuu. Laitappa siihen nätistä. Tuulee oikealta vasemmalle. Laitetaan pikkusen tuon tuuleen. Neljä päällä, yksi putti. Oho! Noniin. Little bit left, sanoi kädi. Ja kylkkäri. Tulit kaveriksi sinne. Up and down. Mikäs lähtee? Neljäs lähti. Vasuuriin vähän. Sä et ole yhtään hyvää osumaa ja silti lähtee. Baarichippi. No melkeinpä. Näitä reikiä. Joo, mutta sitten tää unohdetaan mennä eteenpäin. Neljäs lähtee Harrilla kanssa. Joo. Kylkkäri. Ei ollut. Eikö?
Ei, mä vaan löin liian kovaa. Älä mene bunkkeri. Vankömäin. Se saatana meni. Eli vitonen lähti. No nyt sä saat lyönnit kiinni, me mennään tasoihin, koska mulla tulee tuplapaari tuolta. Mulla lähtee viides kanseksi lähen. Se on hyvän näköinen. Enemmän vasen. Mitä helvettiä? Oli vitonen. Kutonen. Seiska. Okei, dapapa. Hyvän näköinen. Seiska. 7, sä olit kiinni yhden. Joo, 2-0. Sitten Timpsoni. Joo. Onko 3 lyöntiä ero vai 2? 2. Mä otin yhden kiinni tuossa. Tuplapaari. Onneksi sä puttasit paskasta. Oho. Mitä helvettiä siinä tapahtuu? Oi ku on kivaa. Herra isä, mitä drivereita. Se on jumalauta nätti. Se oli hieno. Aika vähän jopa paneetta. Joo, Timpsonilla on hirveä joulu. Timpsonilla on taas puun kautta. Se oli menossa kauheella hukilla väärälle väylälle. Ja sieltä tultiin taas. Palauduttiin. Sitten rautavitosta vaan eteenpäin. Joo. Vasta tuuli painaa. Okei. Se on bunkkeri. Ei tietenkään. Tarulla. Mitä jos sä pelaisit taidolla etkä tuurilla joskus? Oho, talk now. Nyt en ihan ymmärtänyt, mutta tuossa on yksi vesi välissä ja toinen tuolla ja 2.70 jotain. Mennään hybridille. When in doubt, ime leikkari. Okei, mai. Arai! Okay. Really? Lucky. Okei. Okay. Good. Mennyt veteen. Taasko tuli puun kautta? Vittu, jätkä pelannut pelkkää joulua. Nelonen lähti. Se on just näin. Mites käy? Kähän kääntyy oikeelle? Joo, se on pelissä. No niin, Harri. Vähän kauempaa. Koska sä et jaksa kävellä. Tulee. Eagle-tippi! Paina sisään. No ei oo menossa, mutta jos jätäis tanssilattialle sentään, niin... Puhalta screenillä, niin se olisi hyvä. Kylkkäri! Mitä mä teen? Täy. Stop. Pirkkuputeilla. Mä alan vähän inhoa näitä pirkkuputteja. Aina vittu, niistä tulee pogi tai jotain. Timo sieltä. Ilman ainuttakaan onnistunutta lyöntiin nelosella, par vitosella tossa. Ja sehän... Mene vähän enemmän. Ihan pikkusen enemmän. Se on fine. Parempi vajaa kuin yli. Sekin on vajaa vielä. Mutta ei siinä vähän kauheasti olisi voinut laittaa lisää. Ei. Joo. Mitäs Harri, kriini osuma? Niin, nyt on pirkkuputtia. Mutta taas ihan vittu, nää on ihan mahottomia joka kerta. Mä oon tänään putannut semi huonosti, mutta nää on täysin mahottomia kaikki. Medium. Oi! Hyvä koppi. Kivaa. Oh. Vähän vajaa. Tää on aina. Virkkuputista bokiks vielä. Eagle chipistä bogi. Hienoo. Tosi hyvä paari. Timo, joo, 7 lähti. Ai, nyt tuli ero tässä vähän. No hei, mä vedin yhden tuplapaarin välissä.
Joudut vielä töihin. Voi helvetti. Nice. Good job. 8. Kotiyleisölle tiedoksi, tänään pelattu tota, eri tavalla kuin normaalisti. Harri, tuossa lasket 12 kaljaa mennyt. Timo muutama pullo vettä ja mitä? Monta? 4? Muutama. Joo. Ui, ku on kiva holari! En! Pitsi! No. Päkkädi! Nyngroi! Bye bye! Nyngroi. Timon peli alkaa hajoamaan. Nyngroi päätnä. Vieläkö täältä tullaan? Tulla. Harri juo koko ajan, älä huoli. Oi! Sorry. Näissä oot ollut kova tänään. Vähän oikein, mut muuten hyvä. Pituus ihan loistava. Bunkkeris. Pituus oli hyvä. Nyt vähän koittele. Ota kaljaa. Tämähän on helppo. Tuplapaarinta haiskahtaa. Ei, kun laitat siihen päälle. Ei vittu mitään mahdollista. No. Onhan se siellä, päällähän se. Kaunista. Ei, kun meni vähän yli. Kaunista. Oh. Oliko se siinä? Ei, 4. 4, eli 5 lähtee. Niin 5 lähtee. Eli jos puttaan sisään. Joo. Butter. Koripallokenkä veti tuon bunkkeri ihan romuksi tuolta. Kädi koittaa rakentaa hiekkalinna uudesta. Nice putt. In. Oho, double no, par. Mä olisin ansainnut. Sä olisit ansainnut sen jo. Tupla paari. Vähän ne on pitkiä nuo sun pirkkuputin, mutta... Ai jaa. Mä just sanomaisin bunkkeris melkein mieluummin, mutta... Mä luulen, että tää on 6/7, varmaan katsojat tietää, mutta... No, no, 6/7 pirkkuputti ja sit se yksi eagleputtikin ollut, mä en oo mitään tehnyt. Ja sit mennään. Sit mennään, bye bye! Ai. Bogi. No niin, 4 väylää jäljellä seuraavana par 4. Kilgipon. Taas ylämäkeen ja... Tapetaan japanilainen. Nyt on Harri 7 eilen. Joo. Nyt alkaa ratkaa. Tän jälkeen 10. Hirveä itseluottamus. Beer power. Se on juonut itseluottamuksen kultaan. Kyllä. Mut jostain helvetin syystä se vaan niinku toimi tänään. Kyllä. Kentinen mun kädi sanoi mulle tuulen mukana pientä puuta kohden, niin sä oot yhdellä päällä. Ja mä sanoin sille, että mä toppaan sen tohon naisten tiille. Anteeksi, punaisille tiille. Henkilötiille. Oh. Jaa, oo. Vähän oikein. Kiksa aina. Okay. Ihan ok. Sitten Timo-Pekka. Harri vähän oikealle. Mut tarvis onnistumisia nyt. Näin! Okei. Okay. Hieno. Oli ihan hyvä. Ja osu siihen kive. Se mitä mun piti tehdä. Se oli hyvä. Se oli hieno. Alkaako siitä uusi nousu? Alkaa. Tää on kotonen fiilis, kun ottaa vähän lyhyen gripi. Tottunut tää kaveri siihen. Ei. Häh? Puolai. Vähän vajaa. Joo. Mä
on nyt hasiphokkaa. Nyt 5-6 ton sinne saatana saa, jos se nyt. Se on kauniin näköinen. Pitkäksän se menee varmaan, mutta ehkä jääpä. No joo. Se oli hyvä lyönti. Ihan ok. Ja sitten Harri. Poskettoman vaikea lyönti. Joo. Se on tossa kummulla. Kun ei yhtään näe, miten se greeni pelaa siellä. Mm. Se on odottava kummulla alas melkein. Nämä mun lähestymistä on ollut pelkkiä kylkkäreitä nyt. Kylkkäri taas! Ai ai, taisi mennä vähän pitkiksi. No niin, Harri bunkkerikouluun. Mones lähtee? 4. 1, 2. 3. 3. 4. 4 jo. Miksi mä teen vaan näin sitä hommaa? Kato. Apopa. Okei. Okay. Aika suora. Näin ne taas muuttuu. Pirkkuputti. Pirkkuputti ja Harri. Mitäs mulla olisi ollut jäljellä? Aika hyvä. Käänny vähän. Paa. Nice paa. Ihan suora. Motoway. Okei. Okay. Tää on kun mäki hyppä ja tuuli vähän tyyntyi justiin, niin Harri haki lyöntivuoron tosta. Ja... Follow! Hyvä on. Siellä menee. Jaa väylälle. Jota vieläkin menee. Siellä menee keskellä väylä. Hieno. Ja kauhean lyönti. Vittu mikä, tää on jossain tämmössä saatana sementissä tää pallo. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Vittu, tää on kyllä golfin perässä. Vajaaks jää. Saattaa rullata. Kikkaa sinne. Mene, mene. No joo, mä otan jao. Mä otan tuon. Jao. Se on hyvä. Pelkäsin tota vitun puuta. Noniin, siellä eläminen punkki. Huh. Ja Harrilla pirkkuputti. Vähän tosta greenin ulkopuolta. Mä otan kiitä. Ei, liian vähän. Kädikin oli täysin väärässä. Joo, ei ollut hyvä linja nyt. Ei ollut. Kedimao. Ja Timolla lähtee nelonen. Mene, mene. Nice. Se on ihan hyvä. Haluatko jatkaa heti? Joo. Vai haluatko hieroa vai? Mä voin jatkaa. Joo. 5 lähti. Fopon Kiina. Se on siellä. Oh. Tupla. Ai. Hieno putti. Mä nyt en voi sanoa muuta. Hieno putti oli. Tupla. Pari hommeleet. Saiba. Se on nyt. Pogi. Pogi. Joo. Eli 2 reikää on jäljellä. Sitten on par nelonen. Olisiko Harri johtaa 4? Joo, 4 oot eellä. Kädi maanitteli, mutta et älä vedä leikkari tällä väylällä. 200 VT ja sitten tiesi, että mun haitari on aika iso. Millä sä lyöt? 6. Mä en nähdä, mihin meni. Vai näin? Fairway. Safe. Ota puhelimessa. Mä toppaan kaikki. Ja ota tii. Kaikki.
Eihän mä osunut mihinkään puuhun, mä vaan avasin helvetin hienosti. Joo, se oli mun mielestä hyvä osuma. Joo, se kuulosti hyvältä, mä vaan nähnyt sitä itteni. 100 jaardia. On se golfari, saatana. Laskit sä ton. Osuu kiveen. Maila. Ja 50-50 veteen. Saatto jäädä siihen. Herra isä, että oli harrinta komea. Avaa. Joo, ja kädi sanoi mulle se hyvin, että et lähde vetää hybridillä ollenkaan, vaan otat sen rautakutosen. En mä nähnyt itse, mä kuulin, että se oli hyvä osuma ja tunsin, mutta en mä nähnyt mihin se meni. Mutta. Siitä sitten taas tanssilattialle 4 putti. Veteen ja bunkkeri. No voi isä! Korteille se lähti ainakin. Vankö! Sukkana bunkkeri. Joo. Aijaa. Noni. Sä taas, jos ei taidolla, niin tuurilla. Mä vetänyt kaiken. Paljonhan tässä on matka? 70. Aivan perustaas vittu. Se on niinku leipälaji. Tuosta. Se on juuri näin. Tuu seuraaks bunkkeri. Kyllä. Ja. Kyllä. Voi helvetti. Ja jälleen kerran Harri bunkkeri koulu. Tää on joku 18 aikana mä oon vetänyt joku 62 bunkkerilyöntiä. Yes. Mä en pelää ihan. Siinä on. Ihmeen kaupalla. Vittu taas hyvä. Neljäs lähtee kans. Mä oon 4 päällä. Mahkut tasoittaa. Ei peliä, mut niinku tää väylä. Antarai! Poo. Lehmähermo, ei paljon kiinnostanut. Käy se noinkin. Käy se noinkin. Kyllä. Timo, mikä homma? Me ollaan täällä. Pokichippi. Pokichippi. Vähän vasemmalta oikealle. Ylämäki. Rullaatellaan tuosta. Helppo. Kylkkäri. Onneksi ei mennyt punkki. Joo, sit olisi voinut nostaa käden pystyyn. Joo, mä kävelin tuonne seuraavalle lyönnille. Ja... In. Se on tuplapaari. Vai laitat se sisään sen? 6, 7, joo. 8. Kyllä mä yritän. Okay. Kyllä mä yritän putat. Ikkynynä. Dabapa. Ja Harrilla lähtee, oliks vitonen lähtee? Joo, pokiputti lähtee. Hyvä putti. Onks se on saatu. Okei, okay. Good. Viimeinen reikä, par 5. Näyttäis vaan siltä, että Harri vei. Käri ilmoitti, että hänellä ei ole rahaa, että hän voisi lähteä sunkaan himaan. No. Kyllä se vaan mulle sopii. Follow in. Painaan siitä päivän avaus. Kaunista! Oli se päivän paras sit kuitenkin. Vai meneekö oikeaan bunkkeriin jopa? Enti. Maybe. Maybe my job. Käskö se niin paljon? Joo. Voi ihan perkele. Mun mielestä oli päivän paras. Tuppa peräs. Come on. Näin. Toinen bunkkeri. Samanlainen, mutta eri suuntaan. No, se voi olla okay. Keskelle hyvää väylää laittaa 2 bunkkeria. Timo tää vasemmalla ja mä oon tuo oikealla. Sanoppa muut. Eikö nyt voisi niinku jonkunnäköistä... Mikä se on? Reilun peli meininkiin. Jättää nämä bunkkerit täältä väylältä pois. Mutta tämä kertoo, että me palataan oikealla tiillä, kun me löydetään väyläbunkkereet. Nice!
Okay. Miksi et sä pelaa tolleen koko päivää? Tuo oli no, lento ja rauhallinen. Ne, aina 1/10. Se oli hieno. Joo, valiant. Yhtä ei tullut kiskottu. Joo, sä löit hieno. Mulla tuli vähän paineet tässä. Just näin. Oho. No nyt on parempi. Oliko se lyönti? Joo, tietenkin oli. Ei, kun se oli tuulenpire. Kolmas lähti. No tuli pois sieltä. Kauheet paskaa. Se pirkun sieltä. Tuplapaari ja pirkku. Pirkku. Tasa. Mä haluan varmaan väärässä vielä kaiken lisäksi, mutta videolta se sitten näkee. Mm. Oi! Vähän oikein. Sitten Timo. Kriini osumaan haeta. Joo. Se olisi mahtavaa lopettaa pirkku. Se olisi kiva. Mut siitä ollaan vielä todella kaukana. Bunkker. Vähän paskalyönti taas. Ohjaan! Vai pankki? Okei. Okay. Ikninen. Laki! Timo 4, Harri 6 pää. Come on. Nice! In! Moi. Moi pai. Se on hyvä. Moi on. On. Vedähän nyt sisään yksi. No, jengi tuijottaa. Ei. Kesämies puolelle. Mä puttaan pois. Joo. Tripla. Ei paari, tupla. No laitahan siitä viimeinen putti sisään. Tää menee vasemmalta ohi. Eikä me keskelle reikää, hienoa. Seiska, seiska. Kiitos. Olit parempi. Onnittelut Farankov Majorin voitosta. Miltä nyt tuntuu? No, tänään saa tuhlattua 5 000 toisten rahaa. Yhteiseen hyvään ne menee kuitenkin. Semmonen. Joo. Semmonen. Harri V. Farankolfin Majorin tällä kertaa. Joo, 2023 mestari. Kahdesta hyvästä oli Harri. Hyvä Harri. Hienosti pelattu. Joo, ja yritin ottaa tasoitusta kaverille vielä. Peli 14 kaljaa pelaskin loppujen lopuksi. Ja Timolla valitettavasti eilinen paino niin paljon kiintuissa. Joo. Auringon pistos varmaan joo. Vähän väsyneenä. Kyllä se siitä. Kyllä. Ihmettelin kanssa muuten, minkä takia meidän niinku, golfi tuntui niin hyvältä, vaikka pelattiin niinku, tuloksen mukaan huonosti. Mut tällä kentällä niin mä sain eteen 11 lyöntiä eteen. Eli tää on vaikea kenttä näköjään sitten. Ja sen takia se tuntui kivalta, vaikka peli ei suunut kauhean hyvin ja tuplapaareja tuli. Mutta tästä jäi käteen tänään lihapullat. Aivan loistava. Jatkoon. Aamupalaa ei saa. Tai siis ruokaa ei saa. Älkää tulko ennen kello 11. Vetäkää stay and play, eli ottakaa se villa aina. Joo. Kyllä tää kannattaa kerran pelata, että on hieno kenttä. Ja tänään oli hyvät kädit. Ja... Kyllä, jatkoon. Ja Birkku Timolle. Birkku. Ja Farangolfin historian ensimmäinen. Eagle. Eikö se oli putti? Eagle putti. Kaiken näköistä. Eli ihan hyvä maku jäi loppujen lopuksi. Kunhan saadaan Timo vielä kuntoon, niin tosta vielä shorttia tulee yöllä. Käykää tykkäämässä, kommentoimassa ja tilatkaa se perkeleen kanavan, että saadaan tässä jotain aikaiseksi. No ei tääkään helppo soppa ollut, eikä halpa varsinkaan. Ei mitään. Palataan astialle.